Tervehdys rakkaat kollegat ja ystävät, pieni info vielä. Oli erikoinen yllätys, kun Nordea lähetti postitse yhden kirjeen. Oliko mennyt vahingossa mustikku heille, kun piti ihanalla kotiväen lähettää. Se oli ihana yllätys, se ei ollut avattu, mutta tuli takas. Kiitos siitä Nordea Pankille. Tässä tarjosin itseäni tuolla läheiseen parturiin täällä Tampereella. Olen käynyt siellä parturissa. Ajattelin, että jos se yrittäjä pitää joku yritysjuhlat sydämellä, vaikka kahvipalkalla tai jollakin 40-50 vaikka arviot, keikkataksa, en pyydä montaa satasia, koska yrittäjä on tiukkaa, jotain pikkujoulukeikkaa, niin hän lupasi mulle soittaa, vei soitti siitä asianomaiselle sitä numerosta, häiritsee ja viesteen koitin soittaa, tiedätkö siitä, että mikä homman nimi, kun ei saada yhteyttä. Sitten mä koitin pari kertaa vielä tänään, niin on sen kumma juttu, jos mä lähdin tuonne asioille ja rupesin miettimään, mikä homman nimi. Että häiritsee viestejä. Mulla on vielä parturi aika sinne. Voi olla, että mä peruusin koko homma. Vai mitä? Sitten toinen. Puolison hake K-kauppaa työharjoitteluun. Täällä Tampereella. Hän lupasi vaikka kello 13. Ei tullut. Oli niin kiireinen, kun mentiin. Niin hän ei ollut halukas juttelua, kun täytteli hyllyjä. Minkä monen asiakaspalvelu tänä päivänä Suomen kulttuurissa? Vuokraantaja ei kuuntele asukkaita, kun esitulit ja rikki tai jotain. Jos minä olisin vuokraantaja, mä kuuntelisin vuokralaista sydämellä. Enkä heittäisi pellolle vaikka pikkasen rästissä, jos tekee kaikkea sitä vuokrattua hoidettua. Asumistuki on pantu maksua kaikki. Heidän kirjanpito ei täsmää, se ei huomaa katsoa. Sitten on semmoisia vuokralaisia, mikä rikkoo paikat. Mutta meinkäläinen ei riko ihanaa kuutosta taloyhtiö seiniä, että perä spreillä ja riko ikkunat ja muut. Eikä olla häiriöksi. Jos olet häiriöksi, niin silloin lentää pellolla. Tämä on naurettavaa. Kela tässä on öpeksynyt tämä paketti, ettei ole asumistuki mennyt perille. Ja pudonnut noin tuot. Koska meidän joka ikisen opiskelijan tuloja leikataan koko ajan kovalla kädellä. Syödään kuormasta. Niin. Ja ei ole ihme, että nuorisorikollisuus kasvaa. Tehdään pahuutta. Mä koitan tehdä rakkaudella kädellä töitä, että tää Suomen rintama pysyy puhtaana sydämellä. Kuten veteraani sanoi, Karjalan kunnoilla lehtipuu on veteraani rakkauden. Oi veteraani sydän tuo kultainen, laami pillan, I love you. Isämaa tuo rakkauden, olla tie sydän ja veteranien, on kodin lämpö tuo taikarakkauden, on lämmin sydän kodin lämpöinen, on veteraani tuo rakkauden, on veteraani laulu rakkauden, on lasten lapset laulun aihe, sydän kultainen aina. Love me, friend, love me. I love you, kiss me you. I love for friend of me. I love for, I love you. Hyvää rakkautta, veteranin sanoja. Verta toista hyvää huolta. Että tämmönen info ja rakkauden syksyn taika. Etä hiljaiseksi. Miten tää maailma menee? Turvallista talven takaisin syksyä lapsiperheen muille. Kunnioita isäsi ja äitiä, auta lähemmäisiä. Tässä on jo asiassa kolmanteen. Kela on töpeksinyt tuon vuokramaksun kanssa, eli asumistuki on mennyt mukaan. Isännöitsijä kuuluu katsoa kirjanpitoja ja hoitaa kiinteistöä. Ei vuokraisa kuulu hoitaa sähkökaappeja, että katsoa toimiiko ne. Ei todellakaan. Se on isännöitsijä huolehtii sähkölaitteista, kiinteistä,
paloturvallisuuslaitteista, sammuttimista, mitä kaikkia kuuluu kiinteistöön. Ja vuokraan hoitaa kiinteistöä, hoitaa kunnialla ja kunnioittaa naapureita. Tekee kaikkea ilmoittaa, että kyllä ne hoidetaan ihan oikeasti, mutta jos on tiukkoa, niin se on pakko. Tässä ei ole alkoholista, me kysymme, eikä juhlittu mitään. Töitä haetaan tuolta laivalta, mutta siellä on paperit vetämässä. Niitä täytyy vielä mennä selvittää, mikä homman nimi on. Arvoisa lumakoodit, kaikki me tehdään, mutta alkaa olla kilometrit täynnä monella muullakin. Ei kunnioita asukkaita. Näitä on varmaan tämmöisiä taloyhtiöitä. Pilvin pimeä Suomen rintamalla. Ja tää pellolla. Melkein ne varkaat oli käynyt tää, niin isännöitsijä olisi ottanut yhteyttä ja kysynyt, mikä homman nimi. Lokot piti vielä korjata ja uusia. Mä oon oikeasti sokissa. Sydäntä riippasee lapsiperheet ja muut. Mihin tää maailma meno? Missä rahat, isännöitsijä? Tulee vielä Porin YH-asunnon, kun sama juttu oli. Ei Pori YH:ssa juhli niillä rahoilla. Ei kiinni koko hallitus. Sai potku persuksiin. Tämmönen info. Rakkauden syksy ja taikaa. Ystävät kultaiset. Sielläkin on yksi sellainen asukusvastuuva henkilö. Sen takia meni hermot. Joka hyppi silmillä. Porissa. Siellä muutti asukkaita pilvin pois. Tässä on sama tilanne. Hyvä vuokraantaja tunnetaan siitä. Hän ymmärtää asukkaita ja arvostaa sellaisia asukkaita, mikä hakee töitä, tekee kaikkensa. Turvallista syksyn taikaa. Tässä on tehty kaikkea, että paljon taloyhtiö turvallisuuteen ja töitä. Että täällä on niin kuin ollut hullunmyllyn meteliä. Sen takia mä oon tehnyt töitä, ollut meteliä, yökaudet. Laidasta laitaa. Mä tykkään kodin rauhaa lapsiperheen muilla. Sitä varten on poliisi ja virkavalta, mikä tulee heti, kun metelikeikka on. Hyvä rakkauden syksyt aika. Täällä on taas vesikatko lähiaikoina. On tän sukkelataloyhtiö. Naurettavaa. Hyvä rakkauden syksy. I love you, friend. I love you. Thank you. Olkaa kiltisti. Tontut liikkuu syksyn taijassa ja miettii lapsiperheet, olkaa kilttejä. Ja aikuiset, laamia. I love you, friend. I love you. Thank you. Nähdään rakkauden satumaa taijoissa. Kentillä, hoitokodissa tai lasten juhlissa tai missä vaan. Sydämellä tuo. I love you. Thank you.